tää menee niin sanotusti ihan vituuks. Mä oon jäätynyt 10 kertaa ja mä oon ihan täällä kestä. No, sain vähän viimeisenä tekona ton pommityyppisesti. Vai onko ton pommille sen mitte? Siellä tulee sitä sakkia vähän liikaa. Pommiaa, varo pommiin. Joo. Oho. Oi saakeli! Thank you. Tule passi. Jokkarimies. Ai sillä on tommonen sen takia mä en käynyt. Sori, syyti sua ihan hukkaan meni syyti tällä kertaa. Ai niin sä luulit, että mä jäädyn. No niin kun mä ajattelin, mitä helvettiä ottaa sitä biimillä leikkiä. No kun mä en kerännyt ampu yhtä ainuta biimiä ennen kuin sä jäädyit. En mä kyllä kuunnellu sun syyttelyitä yhtään, että... No mä en voinut kahtoa, jos kuka mua ampuu, mä vaan yritin pysyä hengissä. No sit mä ajattelin, että balls to this ja... Pako! Vittu! En tiedä, mut mä sain ainakin vähän tuhoja tuolta. Tuo on melkein kiva toi Frost Cleaveri, mä kuolin. Nyt kyllä kastelit itses aika kätevästi. Mistä vaan, ihan. Kyllä se toimii, et saa märkä. Tän. Ah. Oho. Jaiks! Ai perkele. Ai. Onneks ei ampunut noin kaikki? Ai. Kellaapas. No ei tykkää jäästä. Se oli ihan oikee havainto. No kun ihan ennenkin ennen sun salamaa, niin tyyliin kaikki kuoli. No. Pitääkö sitten ampua jäätä, niin... Joo, on aika höpötty vaikka jää. Ah. Kai se on sitten... Oikea valinta oikeaan aikaan. Ha, selvitti ihan helppoa. Joo, ei tehnyt tiukkaakaan. Hitto, kun kerkisit pois sieltä. No. Ensimmäisenä katsoin siellä, meni sinne TNT:n noitte tynnyriä sekaan. Moi! Moi! Spatsen vide groove, itraske... That wasn't very hard now, was it? No ei itse asiassa ollut. Kun oli noin avoin, vaikka. Noin jos olisi kapeessa tilassa, niin olisi ollut niinku miljoona kertaa kuollut tässä. Thank you. Tässä sillä V-llä leikit. Kaveri ihan märkänä se. Oi, pommeja. Katohan. Varo sitten noita...
reunoilla olevia pommijuttuja. Ai siellä on semmosia? Nä. Yks on tullut tätä makeetekin noin tyyppejä. Siis olivat vähän. Nää ottaa aika hyvin tulevaisuudessa. Poloset eivät oo saanut rusketusta. Joo, on kyllä. On firme. Ja toi noi. Ja tossa on meidän vasemmalla. Oho. Box. What achievement unlocked? It's over 9000. Sä oot märkä, jos sä meinaat salamaa tehdä, niin. Mä en taida osu siihen ollenkaan. No siis tee se lightningi. Ei voi sisätilossa. Ai. No. Phoenix? Saanko sen tehtyä? Perkele. Moro! Sinä sinne joudut. Salama arcade tekee aika. Tuo ei tepsi yhtään. Joo, nää kyllä räjähtää tästä jäästä. Se joutuu aika pahaan välikköön. Ah. Pääseekö se jonnekin? Pääsee. Milloin vaan sä oot tullut tänne? Staff of Fire. Mä tää tee mitään. Niin sulla oli toi bookstaffi vaan. Fire rest assistance. Shishish. Siistii. Paniikki juoksua. Pysähdytse. Vitsitse. Vihdoin ja viimein tajusin vettä itse. Looks wobbly. Aha. I know what that means. Niin, tältäkö ei päässy minnekään? Häh? Täh? Niin täältäkö ei päässy minnekään tuolta puolelta sitten? Ei näköjään. Meiti heitti ison kiveen sinne. Kannattaa jopu salamaa sinne. Tuohon yhteen varmaan pitäisi jäädä. Ai. Tai! Kuka siellä riehuu? Pääseeköhän sinne teleporttaan? Okei ne. Siellä on aika montakin. Lako. Jo enää. Huomasitko muut? Mulle tuli saavutus siitä, kun mä hyppäsin alas ja teleportasin itteni sinne ylös. Onnistuiskohan uudelleen? Jei! Pääsiksi? Ei täällä oo sakki. Ei tästä vissiin suoraan pääse tonne. Tää sanoitte syyden. Hop!
Hei, tuolla on tämmönen generaattori, mikä saa varmaan salamalla käyntiin. Mä otan tän yhden pässin. Hiilaat sen. Hiilaat sen täällä. Thank you! Niin on me oikeasti nyt tuolta oikealta. Olisiko siellä ollut mitään? Ei varmaankaan. Jätit semmoset siihen. Aa! Tuli vaan mieleen. Ai niin, me täältähän me nyt... Täältä me tultiin joo. Miltä käveleminen on hankalaa, kun näyttö liikkuu koko ajan sun liikkeiden mukaan? Vai se menee mun mukaan? Siis se menee niinku molempien mukaan, mutta kun sä menet niinku eri suuntaan, niin... Hei, tää näyttää Wobblille. Mä näyttää, mistä pääsin. Ai, perhana! Tää näyttää siltä, että täällä on tuholaisia. Mikähän tuo hämähäkki oikein on matkalla? Se kai sitten kuoli. Se ei tainu olla ihan järissä. Niin. Kiviä. Erkää kiveä. Sillähän mä... Kato. Kaverit. ...52,000. Joo, noin vieläkään ei tykkää noin pommit. Oho! Oho! Pommityypi tosta tulee sitä yhtä. Kuka pommeja jostain? Niin, mennään tänne eteen. Oi. Se ampuu tuo toi yksi jantteri tossa. Aua. Eiks tosta vasemmalta yllätä päässyt minnekään? En tiedä, mutta täällä on ainakin näitä ärsyttäviä tyyppejä. Älä hiii. Mulle ei. Toi näkyy taas hiilauksena, nimittäin. Niin se joskus näkyy. Ah, tuo ei näytä yhtään kivalta kuin joku. Joo. Jää toimii. Tää tänne saa valoa. Huh. Voisko ottaa perääntyminen tuonne taakkepäin, missä oli valoa? Tehdään valoa. No, mutta se sytyttää mut palaamaan. Oksentelee pitkin pihoja. No ei tää tykätä tulesta. Mitähän täällä? Jottai. Ha! Tässä oli tämmönen piuha, niin mitä mä sitä kahtelin. Hop, sori. Ai, siihen syttyi jolla. Ah, syttyi jolla. Patuntu. Ah. Ai! Ups. Thank you. Thank you. Okei. Syökääpäs vaikka vähän pelkkään jäätä. Mä niin sä et nyt ammukkaan jäätä just. Jää. Aaaa!